White nigga friends. En ole rasisti. Totani, joo, ennen kuin mä alan Penumbraa pelaamaan, niin mä ajattelin tähän väliin heittää taas ihan tämmösen pienen fillerivideon. Palataan San Andreasia. Jos jollakin on jotakin sitä vastaan, niin voitte painua helvettiin katsomassa tätä videota. Mutta tekeitä kiinnostaa, niin älkää menkö pois. No niin. Jos muuten mietitte, että mitä ihmettä noissa ruuduissa just oli, ja minkä takia tää San Andreas näyttää oudolta mulla, ja minkä takia CJ on valkoinen, niin mulla on GTA Finland-modi ladattuna. Latasin osoitteesta peliplaneetta.fi. Sieltä mä sen latasin. Ja tää on sillä tavalla ihan cool, mut mä kyllä ehkä mieluummin pelaisin sitä normi San Andreasi. Ainoa vaan, että mä poistin ne kaikki vanhat San Andreasin tiedostot, tai niinku en ottanut niitä talteen mihinkään, niin mä joudun pelaa tälle. Tää kaupunki on lumenpeitossa ja siitä se on jo vitun valkoinen ja jotakin ihmisiä on muodattu. Esimerkiksi siis ylipäätänsä mustia tyyppejä on vähemmän. Paitsi tossa on yks musta jätkä. Give up, homeboy! Mä toistan, mä en oo yhtään rasisti, vaikka myös saa jahtaa tätä jätkää tässä ja hakkaa sitä perseeseen. Hetkinen, kuulitteks se ton? Go, run away! Hei, kuunnelkaa! Yeah. Moottori persessä tai jotakin. Käydään nappaamassa vähän sprunkkia tästä. Körpitää se ja se on huivin läpi juua se ja sit lähettiin, napataan sitten kivu auto. Tässä on mersu, otetaan se. Ulos. Sillä on se joku paremmin radiota. Tuo Rose on muun suosikin radiota. Kertokaa ihmiset kommenteissa, mikä teidän suosikin. No nyt ei soinu niin hyvä biisi, joten se pois. Saattaa myöskin peittää mun äänen ikävästi. Yeah! Mäpä lasken ihan näitä pelin ääniä ihan vähäsen, koska kuulette vähän paremmin mut silloin. Mä en koskaan GTA IV:stä tehnyt videoita, niin mä ajattelin, että kyllä tässä Andersista vois. Etenkin kun tää on mun tietokoneella, niin mä pystyn kuvaamaan räpsillä paremmin. Tulis joku polkupyörä vastaan, kun on hauska ajella. Yeah. Ei, moottoripyöräpoliisi! Mennään pois, se saattaa antaa meille sakot, jos me ajetaan kerran ylinopeutta. Se on muuten kiva, kuinka San Andreasissa ja GTA:ssa koskaan poliisia ei kiinnosta vittuakaan, jos sä niinku ajat ylinopeutta, mutta niitä kyllä kiinnostaa, jos sais vähäsen hipastet niitä niinku tolleen. Terve. Down. Mennään Donitsin paikkaan. Hey, Carl Johnson! CJ! Oh, poliise. Come on over here, son! Tää on tää tehtävä, missä sun pitää käydä polttaa se talo ja pelastaa se liikkaselt sisältä, missä tulee sitten sun ensimmäinen tyttöystävä tässä. Let him sit down, asshole! Samuel L. Jackson on ton komissaari Tenpenin ääninäyttelijä. Toi Nikka, joka just tässä puhuu. Se sai palkinnon siitä tästä sen suorituksesta tässä. Ylipäätänsä Samuel L. Jackson mun mielestä tosi hyvä näyttelijä. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. No jo niin korkealla ton yläpuolella, että jos noi paskoo CJ päälle, niin se on ihan sama kuin Jumala paskois sen päälle. Time to go to work, CJ, and earn your freedom. There's a guy holed up across town. You got that address, Pulaski? Another gang-banging, drug-pushing, cop-killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like us. Now you make sure he never leaves the neighborhood, not even in a box. Get the fuck out of here. That's some hard shit. Okei, okay, napataan tää poliisiauto, minkä ne mukavasti meille lahjotti ja lähetään polttamaan some houses. Tossa on erittäin iso revolveri, harmi vaikka sitä ei voi käyttää. Sup, bitch? Hei, en mä tiedä, että noin voi käydä.
tässä poliisiautossa tultais olevan niinku tyyliin joku ambulanssi näin? Jassa. Take a shower, essay. Get a move on. Whatever you say, bitch. Joo. Nuori pari. What you think, fool? No niin, kato, tänne ne olisi piilottanut molotoveja. Ei edes jonnekin laatikkoa voinut laittaa, sen sijaan se pistää ne niinku leijumaan ilmassa. Olis kiva löytää polkupyörä jostain. Kun sä mietit, että minkä takia tää jätkä näyttää tältä, niin no me kaverin kanssa vähän pelleiltiin. Sen takia täällä on musta huppari, kirkkaanpunaiset farkut ja leopardi, cowboyhattu ja huivi päässä. Kame bandiitto. Polkupyörää! Tuolta! Saa polkupyörä. Muistaakseni jos ton ottaa silloin kun ei oo tehtävässä, niin sit saa jonkun challengen tai jotain. Jee! Yeah. Oo, kato! Ballasee. Perse! Mä luulin, että mä osuisin tohon. Osuisin tohon. Sup, bitch! Yeah! Kyllä mä poliisina vähän häiriintyisin tosta. Yeah. Oh no, no! Mulla oli just hyvin nopeutta. Mä haluan hypätä tosta. Mitä? Hei! Nyt oikeesti! No niin! Yeah. No fuck. Mä se yritin päästä tonne. No en jaksa enää. Jatketaan eteenpäin. Hei, faggot! Kattokaa, tää on hieno. Tää ei pole tai mitään, mutta tää nopeus pysyy koko ajan samana. Sup, gangsters? Nää ampuu mut! Täyskäännys, motherfucker. Ammutaan näin dickface. Hey, you want this to get uglier? No niin, mitä sä teet? Ei voi ampua verkkoida läpi. Haha. Tässä Suomi-modissa tosiaan kanssa saa niinku suomalaisia pyssyjä, esim. Jatimatikin ja Suomen poliisin käyttämän Glockin. Kun Suomen poliisi ainakin mun käsitekseni käyttää pistoolia nimeltä Glock. Ja ei ole mikään täysautomaattinen Glock 18 tai mikä 17 nyt onkaan, mikä MV-ssa oli jo jättää ihan vaan ino. Kuole! Se mitä mä kyllä oikeesti tykkäsin. Mä tykkään San Andreasista muuten niinku enemmän kuin tyyliin GTA IV:stä. Mutta mikä IV:ssä oli parempaa aikaisempiin verrattuna oli se, että... Mitä tossa tapahtuu? Apua. Mut se mikä oli siinä parempaa on se suojasysteemi, niinku että sä pystyt menee suojaa ja ampumaan tyyppejä siellä. Tää on hirmu vaikeeta heittää nyt tänne ikkunoihin. Oho, ekalla. Mikä tää vikinä... Kuulitteks sä ton? Mistä se tulee? Aa, nyt se loppu, okei. Okay. Mene! Puu! Mene! Jää! Yeah. Noin. Ives kans kun pystyi tähtäämään granaattien ja molotovien kanssa. Yes. Nyt se vikinä kuuluu taas. Ään ampuu mua! Ei jaksa kuolla nyt! Mistä te edes tulitte? Mene pois! Samarin vagosi. Ihan pelle gengi. Oh my god, man! There's fire everywhere, dude! Gangsta jounig! Hei, raha! Give me that grip! Thanks, man. Tarvii se fucking, tuli palon sammuttimen. Palosammuttimen, se, niin.
Missä se keittiö on? You there? You okay? Yeah, but those flames! They're too hot! I'm scared! Hold on, it's probably a fire extinguisher in the kitchen. I'll be right back! Mä menin sen ohi just äsken. Tää on ihan dikkiä. Niin, siinähän se olikin. Häh? Ah, joo. Korvas mun spraypullo. Ei pääse enää piirtele graffitteen, jou. Niin, katsotaas. Stand back! Put it out! Put it out! Oh god, I'm so scared! The building's starting to collapse. We gotta get out of here. Kuinka paniikissa noi jo. Sen oikein näkee. Siis se sytyttää talon, jonka jälkeen se on tyyppi jo niinku ongelmissa. Nainen saman tiestä vaan, että jee, nyt mä pelastan tän, joo. Vaikka se tää tyyppi tää justiinsa sytytti. Siis tämä tyyppi. CJ, motherfucker. Dude, chill! Ota viileesti. Oh my god, we'll never escape! Kylläpäs paetaan, ole hiljaa nainen. Yeah. Hey man, I owe you my life. Miksei se nosta tuota huivia? I was nearly dead there for sure. Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home? Yeah, please, thanks. Narina. Kuten huomaatte, toikin näyttää aivan erilaiselta. Dennisähän on normaalisti semmonen ihme nukka. I like to live dangerously. You're CJ, right? Yeah, how you know me? Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away. I never ran away, okay? I just needed to get away from shit. That Blade on oikeesti ihan kiva auto. Menee tosi nopeasti. Tää on tähän hieman. Radio oli hiljaa. This is my place. Hey, what's your name? Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something. Yeah, I'd like that. Okay, I'll catch you later, CJ. Tehtävä suoritettu. Yeah, boy! Moron, I would've called. Turpa kiinni. Mä hakemassa Ryderin takapihalta jotain, mitä tarvii. No vastataan vielä puhelimeen ja se on sitten siinä. What's up, sweet? We got a problem. Some punk-ass, bass-ass fool has a... Meillä on ongelma ja... What? Who? Ja check this out. Loput on englanniksi. Over in Glen Park. He know the hood's talking and he's hiding out with his new ball of friends. Shit, man. How we gonna get to him? It's time for you to announce your return, CJ. You fuck up Glen Park and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it. Okay, I'ma come pick you up. Hell no. This is your gig, CJ. You need some stripes. Get over to Army Nation and get a heater. Jee, nyt me saadaan aseita, mutta... Siis näittekö te? Osa teksteistä oli suomeksi, osa oli englanniksi. Onks tää niinku jäänyt vähän vaiheeseen tai jotain, tää modi? Jaha, sama. Ja muuten... Nyt saatte vähän vinkkiä Mikolta tässä, että ei nämä mun videot ihan turhia ole. Näistä hän saa nuoriso ja miksei vanhatkin ihmiset hyvää neuvoa. Elikkä jos te ootte semmosia niin vähän allapäin siitä, ettei naista saa, niin muistakaa aina pelastaa niitä palavista rakennuksista, niin johan alkaa herumaan. Nonni, terve!